Morjes vaan kaikille. Miten menee? Kuiskusee? Mikä meno? Mikä buuki? Jatketaan Yakuza Zero. Nyt kun meillä on hyvä tahti päällä. Mikäs meidän seuraava objektiive on? Se Nishiki kertoi meille, että, tai Nishiki ja Reina kertoi meille, että Makoto on vaan kadonnut. Ja meidän pitäisi sitten löytää se jostain. Makoto ran off on her own. If I just had some clue where she might gone. No nehän sanoi, että se katosi sieltä purgatorista, sieltä kodittomien mestasta, niin me varmaan voitaisiin lähteä juoksemaan siihen suuntaan. Katso, jos löydettäisiin tai törmättäisiin siihen ehkä matkalla. Ei tämä Kamurocho nyt niin iso kaupunki jo, etteikö me lopulta voitaisiin siihen ehkä törmätä. Ja meidän onneksi ei tarvitse huolehtia Mr. Shakedownista täällä nyt, kun me pelataan Majimalt. Mikäs siellä on? Noni, sitten loppuu se kovistelu ihan saman tien. Mun pitää vähän lämmitellä mun lihaksia taas. Noni, jätkät, te tiedätte, miten tää tulee toimimaan. Jono vaan. Turpasauna on auki. Ja minä heitän vettä kiukalle. Sehän se olisikin, kun se ottais tuot selän takaa vaan niinku semmosen niinku löylykauhan. Sillä jos ota mailaa siellä. Se niinku, nyt mennään saunaan, jätkät. Se vetää sille jakutsa-tyyliin ton paidaankin vielä pois. Jos valitatte alle 100 asteessa, niin lyön. Kaadan kiehuvaa vettä päälle. Voi vittu, nyt kaikki tietää, että mulla on Fortnite asennettuna. Mä lupaan ja mä vannon, että ainoa milloin mä pelaan sitä on, kun mun kaveri tarvii apua daily questien kanssa. Mä en ikinä pelaa sitä yksin. Se päivä, kun mä alan suosimaan Fortnite ja PUBGin sijaan, on se päivä, milloin mä teen seppukun. Joo, mä vaan teen seppukun suoraan. Mä alan pukeutumaan niinku toi nainen tossa. Sorry sir, I won't bother you again. No et myöskään saakeli häiritse tätä naista, mikä vittu sua vaivaa? Ei sun pidä multa pyytää anteeksi, sun pitää pyytää anteeksi tältä. You're welcome. Kiitos täydellisestä pristiin nahasta. Skin, turkis, jotain karvaa se oli. Teen siitä itselleni turripuvun. Sitten menen desukoneen haisemaan hieltä. Hyi helvetti. Eipä näy. Onks vielä paljon CP:tä? 23. Mehän voitais käydä se meni jo! Meni jo. Aha! Dressman jengi perässä taas. No mun puku on paljon kuulempi kuin... sen takia ne muuten jahtaa varmaan Majimaa. Okei. Ne haluu riistää nää coolit gledjut mun päältä. Otas nyt. Puotetaas pari teistä nyt ja katuu tästä. Oo, sun aurinkolasit putos coolisti slow motionissa. Okei, sitten vaan. Tosta noin, bileet pystyy. Hieman kankeutta nähtävästi noissa teidän movesissa, mutta kyllä se siitä. Joskus tämä vielä päättyy niin, että meistä useampi jää pystyyn. Hell yeah! Wahaa! Vittuu sen veitsen kanssa siitä. Kitano! Ootko joku bootleg-versio Kitanasta Mortal Kombatista? Sä oot myöskin mies ja sulle on viuhkoja. Vitu yks meni, kossi vaihto. Wow, mikäs sieltä tulee? Tossa hyvin otettu kahvi aina, kun Majima alkaa kuristamaan noita. Au! Loukkasit mun tunteita. Mä loukkaan sua. Mä en ihan usko, että sitä noin pitää käyttää, mutta näyttäis tehoa kuitenkin. Ei, minä en vitsaile. Jätän teet henkiin kuitenkin. Missähän hitossa se Makoto on? Kun meillä ei kato oo mitään niinku markkeria tuolla. Me vaan juoksenellaan ympäriinsä. Eikö sitä tosiaan merkata? Ei mitenkään. Hei sinä! Ootsä nähnyt naista täällä? Tai siis niinku sokea naista. Where'd that girl off go by herself? I hear she was blind too. You figure a girl like that's got some place to go in Kamurocho. Where'd she go? No mäkin etin sitä, et osais niinku... No ei se nähnyt minne se meni. No, me varmaan voidaan seurata näitä tällaisia maassa istuskelevia kodittomia.
Jos me nähdään niinku semmosia puhekuplia jossain, niin ne osaa varmaan auttaa. Miksi sä seisot siinä? Sä näytät tärkeältä, miksi sä oot siinä? Okei. Sorry, vatsasta puhuminen ei oo mun juttu. Mitä tänä? Kuka kertoo hyvä vitsi? Kertokaa mullekin. Mä haluun tietää. Mitä vittu teillä tulee kavereet kulman takaa? Ai, se oli huono ajatus. Men vitun Aladdin muualle siitä. Au! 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 Sattuu! Okei, hei, tää on muuten oikeesti huono juttu. Hetkinen. Joo, ihan suosiolla tosta vaan. Noniin, katsotaas nyt uudestaan. Yrittäisin tehdä sen disarmaus heat move, mutta nähtävästi yksi palkki ei riitä. Perkeleen kusipää. Noniin. Ei, kyllä se riittää. Se on vaan vähän tarkka. Älä kaiva korvas! Kaivat itses tosta asfalt-viemäristä ulos kohta. Hei, vittu jätkät! Mitä ihmettä? Jumalan kautta mua ärsyttää nää. Nää on kaikki tällaista just ärsyttävällä tavalla taistelevia, tosi nopeita. Ja sit täällä on tää yks ton veitsensä kanssa. Noni! Ees jotain kehitystä. Joo, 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 lyökää, väistäkää. Olkaa mahdollisimman rasittavia. Hetkinen, salainen ase. No niin, nyt menee jakeluun. Ah, se on kaikilla on se hetki elämässä, tietysti, kun ne oppii ajamaan polkupyörällä. Se on semmonen ratkaiseva momentti. Se milloin pojasta tulee mies. No vittu, että on, menee ohi tänään. Noin. Oikeesti tuntuu menevän jatkuvasti ohi nää mun grabit tänään. Ai spooky vai? Hitto mikä kolahos. Jah, se oli nolo. Missä on Makoto? Missä pirussa se oikeesti on? Ettei se on mennyt sinne... Hetkinen, sehän on ehkä voinut mennä sinne... Tai no, en mä tiedä miten se muka sinne pääsis, mutta jos se on mennyt sinne tyhjälle tontille. Tai sinne päin. Katotaas. Johnny the Idiot. Tietääköhän toi tyyppi, mikä se baarin nimi edes on? Sehän on se klassinen vitsi, tai se semmonen niinku koominen tarina, että tota, mies muutti Japaniin ja perusti tota, niin siellä pesulan. Ja siihen pesulan yläpuolelle, oh, the dragon and tiger, wait, as in the one in Sotenbori? Doubt it, but it can't hurt to have a quick look. No, kai me ehkä voitais ostaa joku puukko tai vastaava. Niin. Mies meni Japaniin ja päätti perustaa siellä pesulan. Ja siihen oven yläpuolelle se laittoi sitten niinku semmoisen kyltin, missä oli kolme kuvaa. Ensimmäisessä kuvassa sillä on täysin semmoinen niinku likainen riepu, ihan siis paskan ja muun kuran peitossa. Ja sitten seuraavassa kuvassa se niinku laittaa sen pesukoneeseen ja viimeisessä kuvassa se on täysin putipuhdas valkoinen ja näyttää hyvältä. Mutta sitten se niinku avasi sen liikkeen ja sille ei moneen viikkoon ollut yhtäkään asiakasta tullut. Ja sitten sen kaveri, joka oli siellä, niin
tuli sitten sanomaan, niin kuin, että no, tai kysymään, no mites business menee? No ei tuu asiakkaita, en kyllä tiedä mistä oikein johtuu. Niin sitten se, tota, niin se kaveri katsoi sitä kylttiä ja sanoi sille, kai sä tiedät, että Japanissa luetaan oikealta vasemmalle. Eli ensin silloin viti valkoinen, niin kuin täysin puhas tota, niin joku lakana siinä laittaa sen pesukoneeseen, se on ihan paskainen. Mulle kerrottiin tuo joskus ala-asteella, mä nauroin viikon sille. Katsotaas, onko täällä mitään hyvää. Super Spicy Knife, tää on legit hyvä ase. Voitais ottaa pari niitä. Se voi ihan oikeasti pelastaa meidät tukalasta paikasta. Sitten uuden tonfa. Ei näissä kyllä mikään kova damage oo, mutta kaipa semmosetkin voi ottaa. Koska noilla pystyy tekemään kuitenkin hyviä heat moveja, niin on ne hyvä olla. Mä aina yritän kävellä tosta ulos, se niin näyttää ovelta, mutta se ovi on täällä piilossa, kato. Noin. Missähän pirussa se Makoto nyt oikein on? Olisiko se täällä? Wait, am I where I think I am? Kara no hitotsubo wa Shichifuku dōri to Taihei dōri ni hasamareta ittai ni aru hashikire no toji ya. It should be just up here. Okei, menin oikeaan paikkaan. Hyvä. Tästä paskapalstasta kaikki kamala johtuu. ことないやろ。そないなとこで何してるんよお前。誠。あなたにはまた会えると思ってた。 Chapterin loppu siihen. Olisi voinut viime sessionkin lopettaa ehkä mieluummin tähän. Mut joo, semmonen pien kehitys. Makoton näkö palautu. Silleen yhtäkkiä. Hyvä tili saatiin siitäkin. Päästään kohta hommaamaan se viimeinen damage boosti siihen tagstyliin. Se tulee ole niin hyödyllinen. Mut me pysytään Majiman totani, kengissä vielä. Me ei olla vaihtamassa Kiryu vielä onneksi. Makoto varmasti voi vähän valaista, että mistä ihmeestä tämä yhtäkkinen näön palautuminen tulee. Proof of love. Omae, mietorunka? Nantoka machi o arukeru teidu ni wa ne. あなたがそこにいるってことくらいは見える. Se erottaa niinku muodot. どないなっとんねん? 今日あの殻の一粒で兄と10年ぶりに会った。でも
その時私は目が見えなかったし、兄はもう殺されてた。その兄の体に触れた時、ずっと見えなかった目が光を感じ始めたの。そんなことがあるんか。兄の顔はどんなに顔を近づけてもはっきりとは分からなかった。分かったのはひどい拷問を受けて殺されたこと。堂島組のヤクザたちが兄を、あんなたちのせいで。まさか復讐なんて考えなや。やけになるな。事情が変わったんや。俺の雇い主はもうお前を殺さん言うとる。今のそいつの狙いはお前の命じゃない。あの土地をお前から買い取ることなんや。せやからそいつに大手土地手放したらもう誰にも狙われんようになる。安心せ、俺が一緒におる。何があっても必ず守ったる。私のことなんかどうでもいい。私には死んでもやらなきゃいけないことがある。もしあなたが私を助けたいと思うなら手を貸して。兄を殺したのは空の一つを狙うヤクザたち、堂島組の3人の幹部、そして堂島総兵。俺にそいつらを殺せっちゅんか。お金なら払える。ジーザス、10億で足りる。もともと私のことも殺そうとしたんでしょ。お願いだからあいつらを殺して。きっとあなたは兄がそのために私と出会わせてくれたんだよ。だったら兄は私が仇を討つのを望んでるってことでしょ。お前の兄貴がそんな男のわけないやろが。待て。ほっといて。もう一人で平気だから。マコト、ほっといて。なあ、たこ焼き食いかんか。たこ焼きや。それ食った後でまだほっとけ言うんやったら俺はそこで消えたる。またお腹が空いてるから落ち込むんだっていうの。あかんか。いいよ。でも食べたらもう私に構わないで。その話は食ってからにしろよ。Kato, kun ei se viha ja kostonhimo, ei korvaa sitä, että on täysmaha, syönyt hyvin. Takojaki. No, hyvää takojaki. Jute. Extra iso annos, että meillä on extra paljon aikaa jutella. She claims she's fine on her own, but her eyes are telling a different story. Better take it slow for her. Jute. Okay, let's go. No, sentään se, jos se ei erota yksityiskohtia vielä, niin sen ei tarvi alkaa kyselemään, minkä takia Majiman naama on niin huonossa kunnossa. Älä kuole, please. Niinku joo, varmasti siinä saa itsevarmuutta aika paljon, kun yhtäkkiä niinku ties kuinka monen vuoden jälkeen sä näet. Niinku huonosti, mutta silti. Niin. Joo, sonnande machiju aruketa na. 怪我してへんか。大丈夫だから。No, et sä et oo fine. On, siis rauhallisesti pitää mennä. Jos sä meinaat lähteä oikeesti jotain jakutsoita nyt listimään tai kostamaan, niin
se ei päädy hyvin. Pois tieltä, pois tieltä! Hei! Älä yhtään haasta Riitaa. Tosta saadaan takoja. Hirveä jono. No, mä käyn hakemassa kahvia. Tuoretta tsufeeta. Mustaa kultaa kupissa. Vähän maitoa sekaan. Täällä on aina kylmä. Täällä on aina joulukuu. Hirveä jono! Come on! Pois tieltä! Makoto varmaan haistaa sen tänne asti, kun se on se superhajuaisti, mikä sille on kehittynyt ton sokeuden takia. Kono atari de hiroba yutara gekijou mae hiroba yaro ka. Ona, sotchi ni itte miyou ka. Pitääköhän se ihan paikka saa? Kun mä oon kuullut vähän niinku ristiriitaisia juttuja siitä, että jos joku sokeutuu, niin muut aistit terävöityy korvatakseen sen niinku puuttuvan näköaisti, mutta pitääkö se ihan paikkansa? Kun se niinku ei se varmaan ei ole niin yksinkertaista. Ei se nyt varmaan meinaa, että susta tulee mitään supervihikoiraa tai mitä. En oo kokeillut olla sokea, niin en tiedä, en voi kokemuksen perusteella puhua. En osta sulta mitään. Mene nyt. Mene takas sinne pakettiautos. Ei toi oo pakettiauto, se on tommonen pien surkea lava-auto. En osta mitään sulta. En sultakaan. Mene nyt oikeesti muualle siitä. Kiitos. Koko ajan yrittää kaupata jotain. Hei, mä voin myydä sulle semmosen, mikä on näin iso tai näin iso. Kato, näin isoja meiltä löytyy. Ai. Tässä kohtaa, jos Makoto olisi HP-baari, se lyhenee, se joka kerta pikkasen putoo pois, kun se kompastelee. You killed Makoto. Mission filed. Aloita peli alusta. Ainoa kohta peliä, missä on instakill permadeath ja joudut aloittamaan alusta. Hei, come on nyt. Ja sä meinat lähteä kostamaan jollekin jakutsalle tossa tilassa. Me ollaan menossa sinne kojulle jo. Ja hyvä ruoka, parempi mieli vai miten se menee? En ole koskaan maistanut takoyakiä. Se on mustekalaa käsittääkseni, mitä siinä ruuassa on. Ja mä en oo mustekalaa tainnut syödä ikinä. Se kuulostaa niinku ällöttävältä, mutta kyllä se voi olla ihan hyvä, jos sen tekee oikein. Mutta se nyt pätee melkein mihin tahansa ruoka. Guano en silti söis. Ihan sama kuin hyvä ne väittää, että se on. Hai.優しいんだね。うるさい。いい人じゃない。ね。ぐだぐだ言うとらんとさっさと焼け。いい人です。私なんかのために大変な目にあっても、まだ私を助けようとしてくれる。この人がいなかったら今頃もう私は。 Ja toivottavasti Makoto nyt ymmärtää, että se voi päästä vielä pikkasen pidemmälle, jos se nyt vaan pitää meidät mukana. Pysähtyy ajattelemaan vähäksi aikaa. Osaka ni mo makete nai ne. Kamuro-chou no takoyaki.
なあ、そんだけお前は世間知らずやったっちゅうことや。そうだね。どうやって堂島組に復讐する気なんや、お前。教えない。アホな真似はよせや。それにもし俺が手伝ったとしても、組の人間に手出したら連中はどこまでも追ってくる。マジマティエタ。お前は殺されんだ。Olisi ihan hyvä kuunnella. どないな目に遭わされるか俺にもわからんね。私のことはどうでもいいって言ったでしょ。もう少しだけ考える。今更そんな急ぐ必要あらへんやろ。さあ、just saamassa näkyväs takas, niin jos sä teet näin, niin sä et näe enää ikinä mitään. 考えて。私に手を貸すかどうか。あなただって考えが変わるかもしれない。美味しかったな、たこ焼き。あ？もう一個食べない？私買ってくる。ここにおれや。まだ目がよう見えんのやろ。俺が買うてきたる。ごめんね。Ja lisää! Tällä kertaa kunnon annos, niin ei jää nälkäänä. Ja please pysy siellä, okei? Okay? Oh, se oli tuolla. Lisää mustekalapalloja! Filtti Frankilla on se yksi takojakivideo, missä ne tekee noita. Siinä ne kieltämättä näyttää aika hyviltä. Tosin sitten, kun se siinä lopussa syö sellaisen, niin se vaan huutaa, miten paskalta se maistuu. Mutta se varmaan johtuu siitä, kun se oksen sen yhden kananmunan sinne sekaan. Tai en mä tiedä, mitä ihmettä ne on niille tehnyt siinä. That was some damn fine takojaki. I'll take one more. Is that so? Aren't you the sweetest? You take just as many as you'd like, honey. On the house. Wow, sä oot reilu. For real, all the same, just one right now, and you bet I'll be back to buy more another day. Thanks, lady. Anytime, dear. Oikeesti se on vaan niinku, please ota täällä, kun satuta mua, sä näytät niin hemmetti pelottavalta. Okei. Okay. Let's go, äkkiä. Jaa, se on poissa. たこ焼きくれや。何言うとるんやお前。さっき公園から出てきたお姉ちゃんからあんちゃんに伝言預かっててね。何やと。その子もあんたの名前知らねえっつうからたこ焼き持ってんの目印に声かけろってさ。お姉ちゃんは誠って名乗ってたけど。Aivan, siis Majima ei ole kertonut nimeä sille missään vaiheessa. Asta no goji. Kara no hitotsubo no ue ni atta okujou ni kitette. Son dake tsutaetara anta ni wa wakaru tte itte ta kedo. Asta goji. Okujou. Dengon no urei wa anta kara takoyaki moratte kurette sa. さっさと持ってけ。ごちそうさん。Sulla on pränkätty, Majima. It's about time to go meet Makoto. Who knows why she gave me the sleep last night, but she wouldn't do this without some sort of plan. I ain't about to leave her by herself. Regardless, she wants me there, I'll be there.Jos tässä nyt on ihan pakko lähteä jotain jakutsoita muiluttamaan Makoton nimeen, niin olisi se nyt ihan hyvä olla mukana. Se ei itse pysty mihinkään. Tai no, kyllä se Oda stäbbäs sillä kepillä, mutta mä veikkaan, että se tarvii vähän enemmän, jos se meinaa alkaa ottaa niin kuin Dojima-klaanin kanssa yhteen.
Tämä ei tule päättymään hyvin.